Tervepä terve ja sehän on pienimuotoinen joulutauko pietty tuossa ja täällähän olisi näitä eväitä taas sitten. Lähinnä semmosia hyvin pieniä täydennysjuttuja tässä nyt. Otanpa täältä. Ne oli semmonen noin 16-17 euroa kun nää teki. Leipää pitää olla. Sitten ostin vähän ruoan tekojuttuihin, niin 3 juustoa tämmöisen kerman. Sitten tietenkin maitopurkki. Sitten vakio juusto tuohon leivän päälle. Ja totta kai auraa. Aurajuusto ja sitten pikkusen valkosipulimajoneesia. Sitten tämmösen ison mötkylän ostin tuohon, jos tulee isompi lääkäri, niin saa mussuttaa. Joo, ja sitten niitä oli vielä näitä, niin 24 pakia ostin tota kokista. Katsotaanpa, mitenkä tämä mahtuu tänne. Joo, ne on tämmösiä pulloja näköjään nämä. Ei se haittaa. Tulee niin harvoin ostettua noita ihan originaali kokiksia, kun aina menee vaan sitä sokeritonta likkua. Mutta joo, näpä siihen teitä pikkuisen tuo muin. Samalla tässä laitetaan, mutta joo, että semmonen. Kiitoksia kaikille muuten tässä vaiheessa, jotka on uusia tilaajia. Tervetuloa kanavalle. Mä aloitan taas tuossa uuden vuoden aikaa, niin nuo live-striimit tuolla Twitchin puolella. Pelataan sitä, mikä se on se Hunter Call of the Wildia ja sitten otetaan vähän afterpartissa vähän sitten musiikkia ja keittoa sitten vähän enempi kuin lakisalla. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Ja käykähän siellä on jotakin niitä somekanaviakin tuossa tarjolla, niitä saa käydä seuraamassa jos haluaa. Instagrami ainakin on. Se nyt on kestä ja sittenhän on tuo tietenkin tämä meidän niin sanottu yhteinen kanava, tämä kokkisota, sitäkin saa käydä seuraa jos haluaa. Mutta joo, ei siinä mitään. Mä tässä oottelen, että saisi tässä pikapuolisen 1000 tilaajaa täältä, niin saisi pistää niitä mainoksjuttuja sitten päälle, niin saisi sitten, pääsisi ehkä jossakin vaiheessa sitten joltakin kuukaudelta pois sitten toimeentulotuelta, jos sieltä jotakin joskus saapi. Mutta joo, ei siitä sen enempää. Minä alan tässä kahvin keittoon ja ei muuta kuin seuraava video. Se on näihin kuviin.